Ja myöskään, saa hyvä speedi, saa hyvän vauhdin, kun tullaan kohti tuota Mersun katsomua ja Niko on siellä ulkona, kyttää tuota tilannetta, pääsee sieltä puikkaamaan. Ai. No mut se oli vähän semmonen tilanne, että jollekin siinä sattuu jotain. Ai Samperi, olipa tiukkaa. No se meni siinä. Se meni siinä se taistelu, mutta yrittänyt tai laiteta. Ainakin siinä oli just se paikka haussa, että sieltä olisi päässyt pujahtamaan vaikka molemmista ohitse. Ja tässä tulee tuo tilanne uudestaan, sieltä lähtee speed. Se oli loista, se oli just täydellinen tilanne Nikon kannalta. Toi harmi, erittäin harmi toi. Hän, joo. No. Ei voi sanoa, että säikähti, mutta tota, joo, ei ihan painanut loppuun. Niin. Vähän nosti, ei painanut ihan loppuun saakka. Joo, siitä. Koska se lähti tuo panttaan, tulee eteen tuolta. Niin. Ai harmi. Oli hienoa kisaa kyllä tohon asti. Oli. Pla Pantano Speed, Roosberg, Karsten.